Uusi tieto kyseenalaistaa monia toimintamalleja, mitä terveydenhuollossa ja yhteiskunnassa on omaksuttu allergiahaittojen torjumiseksi. Meillä on yhä vahvempaa näyttöä siitä, että allergioiden taustalla eivät ole saasteet, kemikaalit, ruoan lisäaineet tai muut uudet riskitekijät, vaan ennen kaikkea luonnoton elämä kaupunkiympäristössä asfaltin ja betonin keskellä. Tällaisessa ympäristössä immuunijärjestelmä, se tutka, joka pitää meitä hengissä läpi ihmisen historian, se ei enää opi erottamaan omaa vieraasta, vaaratonta vaarallisesta. Vauvathan tutustuu maailmaan tunkemalla käytännössä kaiken suuhunsa. Kiinalainen muovirihkama ei immuunitutkaa paranna, mutta ripaus maan multaa saa aikaan kunnon jytinää. Hyppysellisessä maata, siinä on jo miljoonittain bakteereja ja viruksia, sieniä ja alkueläimiä, loisia ja punkkeja, osittain matojakin. Toteaa tietysti moni, mutta itse asiassa juuri nämä tekijät luovat pohjan vahvalle vastustuskyvylle ja johdattavat kohti terveempää aikuisuutta. Allergian taustalla on nimenomaan suojaavien elämäntapa- ja ympäristötekijöiden romahdus. Ja nyt tarvitaan suunnanmuutosta. On korkea aika muuttaa kurssia. Allergiaterveys on kansallisen allergiaohjelman ydin. Se hakee väestöltä uutta motivoitumista ja osaamista sietokyvyn vahvistamisessa. Tarpeeton välttäminen on ehdottomasti out, tarkoituksenmukainen altistuminen ja siedättyminen sen sijaan in. Meidän immuunijärjestelmä ei tunteile, mutta ottaa kyllä opikseen, jos sille on vain oppia tarjolla. Ja missä? Luonnossapa tietysti. Terve ihminen ja elävä monimuotoinen luonto, ne kulkevat käsi kädessä.